Oman pizza 11 ja pelataan just Playgassia taas. Pelataan eka Kiwili. Joo, 5 gemiä. Joo. En tiedä, se pelataan yhden kellon. Yksi tässä mä saan, tai minkä mä saan. Musiikki saattaa aika paljonkin jo. Pelataan vaikka tätä, koska niin. Oi. No kyllä kävi silleen, että niinku kaikki oli heti tippunut. Se ei edes niinku voinut, että se oli vaan tuulipeliä. Tää on vähän, kun ei apua, mä en taho tippua. Yes. Aha. Miksi mä pysyn? Kantaan tippua ja siinä on vihreä tippua ja osinko tiputtanut. En taas onnistaa. Ei. Alas. Yes. Tippuko se? Se tippu. Yes. Onko tää joku botti? Kun sen nimi oli Stumbleguy. Se on bottimi. Tuo Stumbleguy 5378. En tiedä. Hui. Aha, yksi tippu. Ei mä en osun siihen. Meni hutiin. Kaadu, älä halaa mua. Älä koeta tiputtaa mua. Se on selkeästi botti. Se koitti. Tipu. Taidettavaa. Miks tää syöksyi? Tipu. Molemmat löytiin toisia. Joo. Nyt tippu heti. Yes, se voitto. Yes. Nykyään se on enemmän voittoja. Mitä normaalisti. Yes. Nyt on 93 voittoa. Kohta mulla on 100 voittoa. Täältä 40. Näitä ei. Tää näköinen. Grammetaan tuo. Mikäköhän tuo? En tiedä. Sitten voitais mennä narkupeliin. Joo. Top Paint Blast.
Mä tahdon voittaa. En mä mennä maaliin tai tohon maaliin. Eli mä olin viivaa yli, mutta tonne maaliin, mitä josta tippuu. Tuolla ei ole ainakaan maalia. Huipsta. Ei. Tähän sitten tänne näin. Nyt maaliin. No niin, pääsin sinne maaliin, minne piti mennäkin. Tulee pomppia minne tää mun tyyppi menossa. En tiedä. Jaha. Ei. Mä tuntuu, että mä en tuu pääse ehkä jatkoon. Tai jos pääsen niin just ja just. Kun Venho 2 kertaa. Näin. Tää speedrun. Speedrun tai speedrun vai speedfail. Tähän tuohon tai mutta tänne ja mä en pääse. Joo. Onko tolleen live? Näin. Se tuli. Tästä. Mulla ei ole tätä. Jee. Skiny. Tästä. Ai, 40 näitä. Joo. Kai 40. Tähän on shotbeltä näitä. Täsköhän täältä tulee. Ei ska spessu. Rara. Joo. 5 tokenia. No ne Lucky Wheel. Ja tulee varmaan 5 kemiä. Joo. Se ei melkeinpä koskaan niinku silleen meis pessuun. Tää on vihdoinkin saanut siitä spessun. Jätäkää. Vihdoin se on. Jee. Semmonen taas uudestaan peli. Ais caramba. Mä aina menen tätä kleittiä. En tiedä miksi, mutta... No, menen. Ja sit tossa ei kannata tippua, muuten kestää tippua aika kauan. Sitten tähän. Op, mä en huomannut sitä. Mä tohon maaliin vaan. Tohon maaliin. Rush Hour. What's up? Jes, se tippu. Ei, hetkonen.
tahot. Jossakin. Älä minua. Yes! Finaalin päästiin, mutta ei tullut voittoa. En mä tiedä, mitä mä sanoin, mutta kuitenkin. Yes, finaalin päästiin. Katsotaan, tuleeko voittoa. Junglero. Paha. Tää ei saa mennä pilalle. Mä tahdon voittaa tän. Flashmapit ei ole niin minun juttu kuitenkaan. Mä oon ekana. Mä en fiilaa. En saa fiilata. Mä en saa fiilata. Ja mä voitin! Yes! Voitto. 2 peliä putkeen voitin. Yes! Kai. Ehkä. Kai mä 2 peliä putkeen voitin, joo. Ei kun en voittanut 2 peliä putkeen. Melkein 2 peliä putkeen voitin. Mutta mulla tällä videolla sai 2 voittoa, niin ei kyllä tää oo tässä. Joten hei.